Vuoden vaihteessa on tarkoitus ottaa käyttöön niin sanottu indeksijäädytys etuuksiin. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että tulevan 4 vuoden aikana työttömyyspäivärahan taso ei nouse lainkaan. Maan hallitus suunnittelee porrastavansa ansioturvan. Mitä se sitten käytännössä tarkoittaa esimerkiksi 3 tonnia kuukaudessa tienaavan henkilön osalta? 2 kuukauden jälkeen työttömyyspäivärahaa maksettaisiin 350 € vähemmän ja 8 kuukauden jälkeen työttömyyspäivärahaa maksettaisiin 430 € vähemmän. Nykyään asetetaan työttömyyspäivärahan alkuun niin sanottu omavastuuaika, kansankielessä karenssipäivät. Näiden päivien kesto on nykyisin 5 päivää. Ensi vuoden alusta on tarkoitus pidentää omavastuuajan kestoa 7 päivään. Eli ansioturvaoikeus alkaa kaikilla 2 päivää myöhemmin kuin nykyisin. Vuoden alusta on tarkoitus toteuttaa niin sanottu lomakorvausjaksotuksen palauttaminen. Se tarkoittaa sitä, että jos sulla on pitämättömiä lomapäiviä työsuhteen päättyessä, niin sun työttömyysetuusoikeus siirtyy eteenpäin. Huhtikuun alusta lukien on tarkoitus poistaa työttömyyspäivärahaan maksettavat lapsikorotukset. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että 2-lapsisessa perheessä olevan työttömän päivärahaa leikataan 220 € kuukaudessa. 3-lapsisessa perheessä se tarkoittaa jo liki 300 € bruttoleikkausta kuukaudessa maksettavaan ansiopäivärahaan. Tarkoitus on myös pidentää työssäoloehtoa, eli työskentelyedellytystä, kuinka kauan pitää olla työskennellyt kassajäsenenä, jotta saa oikeuden ansioturvaan. Nykyisin toi ehto on noin 6 kuukautta ja maan nykyinen hallitus suunnittelee, että se pidennettäisiin jatkossa 12 kuukauteen. Maan hallitus suunnittelee niin sanotun suojaosan poistamista. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että osittain ja keikkatyössä työllistyvien osalta päivärahaa tulisi leikkaantumaan noin 150 € kuukaudessa bruttona huhtikuun jälkeen. Nämä työttömyysturvan leikkaukset ovat todella huono juttu työttömän ja lomautetun kannalta. Puolustetaan yhdessä oikeutta työttömyysturvaan.